pitäisi nyt lähteä vähän tuommoiseen jalkapallon mielenkiintoiseen maailmaan. Ja tänään olisi aiheena keskiviikkona pelattava Valencia, Chelsea. Huikea jännittävä ottelu, jossa kohtaavat espanjalainen suurseura ja myös englantilainen supersuurseura. Ehkä mielenkiintoisimmaksi siinä pelissä tekee se, että siellä on Valencian mata siirtynyt juuri elokuussa Chelseaan ja mielenkiintoista nähdä, mitä siellä sitten tapahtuu. Tässähän meillä on mukana on... Käyks tää? No tuota pissejä tossa tota... Mä ostin jotain silmäntilaista pissejä, mitä löytyy. Näitä on ainakin 15, tässä mä kyllä yhden jo on. Mut se on tällainen iniskanni samanlainen, tää on vaan rommi. Rommitynnyrillä. Tehty niinku rommitynnyrissä sellainen... Mitä tässä lukee? 77 päivää. 57 päivää ollut rommitynnyrissä tällä rolla. Ei oo todellista. Eikö me pitäisi tänään niinku puhua Chelsea-pelistä? Tähän on niinku Lontoosta. No, on mun täällä joku oikeastaan. Onko se niinku mitään? Siis onko se lähtenyt huikkaan Chai... Skotlantiin taas? Mähän Juha sanoi sulle, että... Mulla on tää Childfesti, tää on Prydok ja toi on skottilainen. Iniskunni on tosi hyvä skottilainen. Ei mä. Twisted Scotland lukee tässäkin. Mut on mulla joku jossain täällä. Oota. London Porter. No niin, nytkö yks löytyy? Joo. Mä arvasin, että jätkälle kantaa tän käden, niin siinä sit tapahtuu taas tätä. Skotlanti, ei me puhuta no, mitään Glasgow Celticista ja Glasgow Rangersista tänään. Me puhutaan tänään niinku Chelseasta ja Valenciasta. Tää on kyllä mun. Oliks tässä tarkoitus niinku maistaa näitä kaikkia tässä? Tääkin on skottilainen joku luonto. No mun mielestä joo, et siis kyllähän me nyt tänään aletaan puhua ja pitää näitä ihmisten nyt alkaa ymmärtää, että mitä me tehdään tänne. Mehän puhutaan jalkapallosta, punaviineistä, pisteistä ja ruuasta, niin kyllähän sun on pakko vetää ne kaikki. No mä en löytänyt mitään englantilaisia punaviineja oikein, mutta mä ostin bissejä. Mä arvasin. Ihan järkyttävä. No tuotas, mulla on se ruokakin vielä, ootas hetki. Tässä on tää mun sahka, mä en syö sitä fish and chipsia, mä katoin netistä, että oikeesti englannin suosituin ruoka on tällainen chicken tandoori, eikö mikä tää on? Chicken tikka masala. Mut mä en syö kanaa, niin mä tein tän naudista. No niin, tietenkin. Tää on tällainen perinteinen intialainen ruoka. Se sopii tähän jotenkin, se todella hyvin se on. Nyt me puhutaan tänään tästä Valencia-seidessä, mä arvasin ja tähän tän meni. Jätkä laittaa tivaamaan oluita, niin se on... Glasgow ja sitten ruokaa jostain helvetin intiaa. Mutta tää on tällainen Prydok Punk IPA Postmodern Classic Pale Ale. Tää, eikö Pale Ale on vähän niinku, tai ainakin Indian Pale Ale sopisi hyvin ton intialaisen ruoan kanssa. Joo. Olis nyt et mieluummin ostanut venäläistä olutta, koska vielä kuitenkin omistaja Chelseassa on kuitenkin Abrahamovic ja... Niin no, ajattelin porsin keittoa tehdä, mutta mulla ei ollut siihen aineksia, eikä mä oikein tiedä mitä tehdä. No niin, justiinsa. Mäkin voin kyllä kertoa teille alalta vähän tämmöstä maailmaa ja mä voin käydä hakemaan tämän. Oottakaa hetki. Erittäin hyvä olut kyllä. Tää ruoka on tikka masalassa, jos tehdään niinku tandoori uunissa oikeesti, niin mä tein tän uunissa silleen grillivastus päällä, että teitä vähän niinku tarkoituksella palopinnasta musta. Kokeillaan. Todella hyvä, tässä on tuoretta inkivääriä ja valkosipulia sitten vaikka. Mitäs puuroa sinä olet tehnyt? Joo, mulla kävi tuossa oven takan heti jo fani huutamassa jotain, että vaihda kanavaa, että laita puusana puhumittain Chelseasta ja Valenciasta, mutta munkin on heti pakko päästä näyttää teille, että tässä on kävi ostaa suoraan upeeta Merlottia 2010, mikä on Valenciassa tehty. Ja tätä me sitten aletaan tänään tässä vielä maistelee pieni siivuis. Samoin on erittäin mielenkiintoinen valencialainen perinen ruoka tässä minun lautasella, niin ohjeet tulee sitten tietenkin ohjelman lopuksi. Että voitte alkaa maistelee tätä. Vaikuttaa erittäin herkulliselta. Mä en osaa. Mitäs se on jotain paellaa vai? Kai tää jotain paellaa on tää. Tässä on
mitä liian tää on. Mä tapoin tossa yhden lehmän ja laitoin sitä tähän ja tomaattiin ja leipäkuutioita ja murska sitä niin kuin kauboit tekee. Ja kyllä mä nyt tätä vähän maistan. Onko siinä riisi? Päivä tehdään riisistä. Joo. Ja siinä on yleensä myös kalaa. Kun tää nyt ei oo kuitenkaan paellaan, niin eikä ne kauvoit pysty sinne riisipellolle lähteä, kun ne on tappamassa. Niin kuin toi on se joku, mikä sen nimi on, joku Mikuel? Tää on joku Mikuel. Mikuelikhän tää kutsutaan. Mikuelhan ensimmäisen kerran syötiin ihan pelkästään, kun karjapaineet loppu liha, niin Mikuel laitettiin lihoiksi. Mäkin olisin voinut tehdä Mikuel-ruokaa, koska mä päättelin, että siinä Chelseassahan pelaa Espanjan ja Portugalin miehiä yhtä paljon kuin englantilaisiakin. Tämähän pitää aina täysin paikkansa, että Chelseassa ei tarvitse pelaa oikeastaan brittejä enää laisinkaan. Se on se Frank Lampardin ja Ashley Coleen, mutta siihen sitten melkein tyssääkin. Sitten lähdetään kuitenkin tähän 50 miljoonaa ostokseen Fernando Torresiin, joka on Espanjan oma ihana poika, niin on mielenkiintoista nähdä. Eikö Torres on sitä viiniä, missä on se muovihärkärokki? Kyllä, erittäin tunnettu espanjalainen punaviini. Ehkä muuten voisikohan olla, että Torres on Torresin serkkuja, eihän sitä koskaan tiedä, että mitä siinä on tapahtunut. Mutta minkälaista makusta se sun paska nyt tonne, että se skotlantilainen olut, mitä se siellä litkuta, niin onko se maistanut jostain oikein kunnollinen? Tää on hyvä, että skotlantilainen, mutta voin mä maistaa sitä. Mä en tiedä, sopiiko portteri tämmösen intialaisen ruoan kanssa, mä tavoitan tuossa toinen. Tavaan nyt kerrankin jo. Mä otan tästä tullon suusta ihan suoraan punaviiniin niin kuin laito oikein. London Porter. Kauvoite. Sit mulla on joku Bombardier, tää on Drink of England lukee tässä. Mut jos tulee joku Skotlannin peli, niin mullahan on näitä valmiina sitten. Kyllä, mut ei oikein nyt ei tarvitse liittää, erittäin pahalta tuo skotlantilaisten tilanne. Ja tässä pitää muistaa, että Valencia ja Chelsea on nyt kohdanneet jo kuitenkin 4 kertaa Champions Leagueissa ja 2 kertaa Valencia on päässyt tasapeliin, mutta 2 kertaa Chelsea on voittanut ja kummatkin voitot Chelsea on muuten saanut Mestaalialla eli täällä Valencian kotiareenalla. Aika jäätävä fakta. Eikö Valencia voittanut kertaakaan? Ei, Valencialla on 0 plakkarissa. Batman ei ole tullut auttamaan. Minkä takia niillä on tuo Batmanin merkki siinä niiden logossa? Batman? Onko niillä tosiaan joku lepakko sen tossa? No siinä on iso musta lepakko sen tämän symbolin päällä. Ei mitään, ne on varmaan niin sokeita kuin lepakko. Pelitapakin vähän vaikuttaisi sille. Ja se on jotenkin se niitä areenakin, on se rakennettu joskus 1800-luvulla. Niille tehdään nyt kai uutta areenaa sinne, mutta rahat on loppunut kesken, niin se on jäänyt. Joo, niinhän se on. Mestaa vielä varmaan 1750 tehty, vaikka seura tehtiin vasta 1915, mutta eihän niistä pikkujutuista niin välillä. Stadionin oli paljon nopeampi saada kuin pelaajat sinne joukkueensa. Sitten Chelsean areenakin kuulemma alun perin oli joku yleisurheilukenttä vai, ja sitten sitä tarjottiin Fulhamille, mutta ne ei halunnut sitä. Tää on aika kova fakta, en tiennytkään. Aika jäätävää. Mä otan tästä tätä kaupoiruokaa. Mun on pakko sanoa, että jos mun pitää nyt sanoa jotain ja kuvailla Valenciasta, jalkapallossa ja tää ruoka ja tää punaviini, niin mä alan itse löytän paljon yhtenäisyyksiä. Punaviini on erittäin marjaisa, mehevä ja ehkä jopa semmonen kiprakka ja nopea. Mutta niin kuin sanotaan, niin Valenciallehan on ollut pitkän aikaa jo erittäin nopeat laitalinkit. Siellä on ollut Vincenttiä, siellä on ollut Jacuitaa, siellä on ollut vaikka ketä. Tää vaikuttaa erittäin samanlaiselta. Ruoka taas aivan järkyttävää myös samanlainen kuin Valencian puolustus. Siitä vaan mennään läpi kreikan juustosta. Tää on todella hyvä. Tää ruoka on siis, vaikka on itse tekemään, niin siis lihaa mureita. Porteri on hyvä, mutta on ehkä ei saisi syödä tölkistä, tai vähän sellaista lasikamaa. Miten tämä nyt on tämä? Mutta eikö se ole, että Englannissa tämä ruokakulttuuri kyllä menee, että suurin osa on intialaisten tekemään, että ei niillä oikein tarvitse olla mitään perinneruokaa itsellään, että onhan nyt loppu. Tai itse asiassa se, siis suurin osa englantilaisista ruuista on intialaista, mutta se on bangladesilaisten tekemään. Kyllä, on sekamelska. Ja sitten kuitenkin englantilaiset jalkapallojoukkuetkin on suurimmaksi osaksi sellainen, että siellä ei kuitenkaan hirveästi enää brittipoikia pelaa. Että se on varmaan jotain vanhoja siirtomaapeluja. Eli tästä me voidaan vetää jo yhteenveto, että ruoka ja jalkapallo menee aika paljon käsi kädessä. Chelsea on se
koko niiden kaupungin osa, niin sehän on niinku, siinä on joku sellainen älyttömän iso tällainen vanhusten, niinku sotaveteraanien sairaala, ja sitä Chelsean joukkuettakin on kutsuttu ennen niinku veteraan, tai nimellä pensioners, eläkeläiset tai veteraanit, kun tota, se eläkeläissä. Ja niiden logossakin on ennen ollut sellaisen vitun vanhan papan kuva 50-luvulle asti. Oi helvetti, toi oli taas aika kova juttu. Eli mitä hakee loppupeleissä niin. Ihan eläkeläisten joukkue. Niin, niitä on sanottu eläkeläisiksi. Nyt kun ne voitti jonkun tuossa vähän aikaa sitten, niin ne oikeat eläkeläiset tuli juhlauniformuissa siihen pitävän kunniakujaan niillä äijillä. Tää on, mutta kun alkataan miettimään, niin ne joukkuetkin on semmoinen eläkeläisnippu, että ne yleensä on keski-ikäli 30, että ehkä ne jatkaa sillä tietyllä kaavalla, mikä niillä on. Että jos nimikin on eläkeläiset, niin Abrahimovit on... Ne syö intialaista ruokaa ja juo kotmentilaista pissaa, niin siinä on. Siinähän se sitten on, ei tuohon mitään muuta oikeastaan voisi sanoa. Mun on kyllä kuitenkin sanottava tästä tämän 2010 Merlotista vielä, mä pakaan sitä tuohon lasiin, niin katsotkin pääsee katsomaan. Mä oon vetänyt nyt pullon suhta raasti, niin kuin kaupoit konsanaan 1900-luvulla Valensiassa. Miten se sun mettä maistuu? Näyttää karselle. Pakko sanoa, että ei tää mitään hirveä hyvää ole. Tän näköistä mösykkää ja aidosti käsinhän mä tätä syön niin kuin kuuluu tehdä. Ja tosiaan lehmämät kävi tossa tappaa. Oli vähän brutaali vetää, mutta pakkohan se oli tähän niin oikeat kaupat sitäkään. Sanotaanko näin, kyllä mä nyt tässä vaiheessa kallistun tässä Valensian kannatuksessa, kun mä lähden tuohon punaviinin maisteluun paljon enemmän. Kyllä tää valensialainen perinen ruoka, niin tää on kyllä potku suoraan perseeseen. Kyllä tää kirpasee kokonaan ja vähän sijaustakin vetää. Kyllä mä väitän, että tämän ottelun kyllä Chelsea voittaa. Ruuat on paremmat, kalja on enemmän. Ja niin kuin... Aika jäätävä, mutta kyllähän siinä paljon on, mutta tämä pitää ottaa kuitenkin, että aika tiukaksihan se menee. Et sulla on nyt tätä skotlantilaista helvetin olutta, mitä sä menit ostaa, kun piti lähteä ostaa sitä englantilaista. We heavy, handcrafted Scottish ale. Eikö tässä ole mitään? Tässä on tämä Bombardier. Tässä lukee, drink of England. Chica. England. Finland, ei kun England. Ei England, ei Finland. Winter. Kokeilepa nyt se omaa, että mitä ne maistuu, me päästään tähän lopputulokseen. Koska kyllähän tää pitäisi saada jonkunnäköinen yhtenäisyys, miten tää Valencia. Tää on todella hyvä, sopii hyvin. Päättyy, koska katsojathan sitäkin haluu tietää. Et mä oon laittanut tulosvetoa, että se päättyy 5-5. 5-5, aika rankka. Laitoin 1000 €. Mä laitan tästä ruokaa ja juomaa kulttuurista, niin siis Valensiahan saa heti yhden maalin pelkästään punaviinistä. Et siis kyllähän ne Valensiakin iskee yhden. Chelsea mun osalta saa jo pelkästään tuosta eläkeläismentaliteetista, joka ne on saanut jo 1905, milloin Chelsea perustettiin, niin sieltähän se varmasti poikii jo itseään, niin mä lähtisin, että Chelsea saa siitäkin jo yhden. Valensialainen ruoka, sokeravan paha, tätä paskaa suoraan ei voi syödä. Ja tämä mulle tulee edelleen mieleen tästä Valensian puolustus. Mutta se onkin sun tekemään se valensialainen ruoka, siitä se johtuu vaan. Nythän tämä oli törkeä loukkaus. Mä olin suoraan Miguelilta pyytänyt ohjeen, joka on erittäin tunnettu kokki Espanjassa ja Valensiassa. Mutta edelleen, kyllä mä epäilen, että tän ruuan perusteella Valensian pakit ei ole tarpeeksi niin sanotusti hyvällä vatsalla. Chelsea tekee ainakin vielä yhden, ja ottelu tulee päättymään Chelsealle 1-2 pelkästään ruuan ja juomien tasapainolla. Tähän löytyy tää tulos. Kaikki puhuu matematiikasta aina höpö höpö. Musta alkaa tuntua, että jalkapallo meneekin käsi kädessä ruokien ja juomien kanssa. No on ihan hyvä. En tiedä. Mikä se peli, mitä jalkapalloa ne pelaavat? Siis jalkapalloa. Nyt tosiaan ei puhuta siitä maahokkeesta eikä rugbysta. Mä tiedän, että menit ottaa tuota skotlantilaista, niin sehän on melkein mietitty, että me puhutaan. Niin, tai nyt skotlannissa pelataan curlingia paljon, sitä on kiva seurata. Joo, ja skotlannissa mä ajattelin, että se oli valmistautunut niihin ylämaan kisoihin, mitä siellä skotlannissa läiski, että heittää puuta ja mitä ne heittää, kanaa ja kiviä. Mä oon valmistautunut kyllä. Ootko?
käynyt treenaamaan? Joo, mä oon harrastanut painon nostoa tässä. Paino on noussut. Paljon se on lähtenyt? No niin, sehän on kuulostaa. Nehän ei ylämaan kisat, niin nehän ei ole tehty tällaiselle 60-kiloiselle jätkälle niin kuin minä. Että nehän heittää mua siellä mieluummin kuin sitä puuta, se puu painaa jo 110 kiloa. Mut tää on aika... Se on erilainen, se on kääpiön heitto. Niin no, sehän sit on veitsiläisten oma tapa heitellä kääpiöitä. Veitsiläiset on erittäin tunnettu siitä, että ne ottaa kääpiön tiukasti kahdella kädellä ja heittää sen jokeen. Ja katsotaan, että selviikö se veitsiläinen vai ei kääpiö. Mutta vielä no niin. Mä menen hakemaan. Mutta eiköhän tässä täytyy lopetella tää, koska se peli varmaan kohta alkaa. Kyllä. Mutta mä vielä ennen sitä, että niin mä katson lasiin tuota punaviiniin, niin päästään näyttämään, minkä näköinen väri tässä valensialaisessa, vaikka Valencia tunnettukin valkoista väristä. Ja tässä sitä punaviiniä sitten on. Ja näyttää punaiselta ja niin kuin viiniltä. Oho. Onko Juholla vielä jotain sanottavaa? Mulla ei ole enää mitään sanottavaa, mulla on paljon avattavaa tässä. Sulla on ja mullakin on vielä 0,5 litraa jäljellä punaviiniä, että kyllähän tässä on kiva lähteä peliä seurailemaan. Ja mä ainakin lykkään sen 1-2 Chelsealle ensi keskiviikon eli huomiseen peliin. Minä kiitän ja kumarran ja sanon salut ja lähden bang bang kaukoiruodakaa katsomaan peliä. Adios. Näkemiin. En tiedä mitä se intiaksi sanotaan. Hello, goodbye.